No niin, Rovaniemelle saavuttu ensimmäisiin SM-kisoihin ja eilen ollaan laitteet pakattu kyytiä tänne aamulla tullut tänne ja eilen oli pikkusen pulumia tuo kelekan kanssa vähän laakerivikkaa, mutta saatiin kelekka kuntoon ja täällä ollaan ja eka treenit käytiin just ajamassa ja toimii tosi hyvin, ei mitään moitittavaa. Toivotaan, että koko päivän vehkeet rokkaa ja jännityksellä odotamme ensimmäistä lähtöä ja fiilikset on hyvät, luottavaisin mielin. Meillä on uusi tiimin kuljettaja Pekka ja Pekkahan on tullut meille matkaan tähän tuossa viime viikonloppuna vähän niin kuin sovittiin siitä. Tätä on sitten ollut vähän juttua ja ajateltu ja suunnitellut sitä, mutta on hienoa, että Pekka tuli meidän tiimiin ajamaan. Mitenkä se Pekka meidän tiimiin tulikaan, niin voi kertoa siitä. Sehän on aika lailla 10 vuotta sitten vähän reilu, niin aloin pyörimään näissä hommissa Janilla matkassa. Ja silloin oli, olisiko 3 vuotta ollut mekaanikkona. Ja ajoin Janille autoa ja ruuvattiin vissiin aamusta yöhön asti aina. Ja sitten viime viikonloppuna oli vähän ilmatona. Aloin tähän tiimin matkaan. Mikä on tämän päivän suunnitelma? Miten reenit? Miten kelekka toimii? No, en tiedä paljon kiertää, mutta hyvin se tuntui piippaa. No niin, hyvä. Mitä lähdetään hakemaan? Voitto. Ensimmäinen erä ajettu, ei päästy aivan lähöistä kärkeen, mutta sieltä noustiin sitten kärkeen. Vähän se joutuu nielemään vettä ja ajaa vesisuihkussa, mutta ohjaus on vähän tämmönen kankealainen, niin kädet väsähti ekaan kierroksen jälkeen, mutta tultiin silti tästä erästä ykkösenä maaliin.
käy? No niin, eka erää ajettu ja oli kova lähtö, mutta niistä selvittiin kärkeä karkuun ja täälläkin niin mahdoton alku. Tai ehkä niin mahdoton kuin Torniossa, mutta pitkä rata ja kovat vauhdit, niin on hankala ajaa. Mutta ei mitään, kelekka tuntuu tosi hyvältä ja vettää ihan naamattoman hyvin. Ei oo sen kanssa mitään ongelmia. Kuski meinaa loppua, veri maistuu suussa. Ja tästä on hyvä jatkaa kakkoserää. No niin, se olisi kakkoserää ajettu. Harmillisesti Aallon Roopen kanssa oltiin kahdestaan ajamaan, kun Kemppasella meni moottori ja Kaivolalla jalka. Niin lähtö oli hyvä ja ajo tuntui hyvältä. Saatiin kääntyvyys pelaamaan. Ykköserässä oli vähän haastavuutta, kun vasemman puolen rajettan, kun molemmat nivelet oli umpitönkissä, niin piti vähän paiskua tangosta, mutta nyt toimii. Ohjaus hyvin ja kelekka kulkee. No niin, kakkosella kun erää ajettu ja voittohan siltä taas tuli, mutta tosi on vaikea ja raskas ajaa. Pitkä on rata ja täälläkin on aalto aika kovaa. Pari kertaa löi tosi pahasti kynsille ja tuntui, että lähdetään sarvien yli, mutta niistä selvitti. Kelekka pelaa vieläkin kyllä aivan loistavasti, ei oo sen kanssa mitään. Mennään mies loppuun. Eiköhän tässä, jos syöpäsis vähän ja valmistautuun kolmanteen alakureen lähtöön. Eikö se siitä, vielä yksi toloppa kun otetaan, niin hasta naavinaa.
olisi 3 erää ajettu ja lähtö meni hyvin. Pääsin suoraan kärkeen. Ajoinkohan pari kiekkaa, niin kilpakumppani ajoi rantaan ja sai sitten höllällä sievästi ruutulipuulle. Kelkka kyllä toimii hyvin, mutta tuo aalto on aika haastava tuossa joella, että se paiskoo aika paljon käsille, että kädet on aika puhki, mutta aivan hyvillä fiiliksillä tästä jatketaan ja toivottavasti päästä suoraan A-finaaliin ja yritetään tätä. niin, 3. alakuerää ajettu ja oltiin tuossa lähössä mie ja Länsman ja Aalto ja ihmeteltiin siinä kaikki rivissä. Valo oli jo sammunut, mutta ei kukaan lähtenyt mihinkään. Se oli sammunut se valo. Mie lähdin sitten ekana. Mutta kun aurinko paistaa siihen lähtövalloon, niin ei nähnyt ollenkaan, että se on sammunut. Mutta kyllä me jotenkin aloin sitten miettiä, että pakkohan se olla jo sammunut ja lähin. No siitä pääsin kärkeen sitten, pojat lähti perään ja tosi rauhallisesti ajoin ja varmistelin sitten, kun oli ajanut lisälenkityn näin, että olin kärjessä. Ja Länsman tuli tosi nopeaa ajoa perään sitten, kun mie suorilla käjoin tosi rauhassa. Että varmistelin sitten, että saa sen voiton. Ja niin se pysyy kuitenkin sillä takana. Mutta ihan hyvin muuta, mutta vähän tuo lähtövalojuttu jäi kaivaan. Että olisi se hyvä, että se näkisi kuitenkin, että se olisi kaikille tasapuolinen. Ja sitten lähtee vähän juttelemaan. Kelekka toimii vieläkin hyvin ja kaikki hyvin. Sitten finaaleihin.
No niin, se olisi A-finaali ajettu. Ja alussa oli hyvä johto. Vein 2 lyhyttä, 2 pitkää ja lopuksi lyhyen viimeisen. Siinä oli vähän ohjelmaa tuossa. Olikaan ensimmäinen vai toinen lisälenkki, niin levisin tähän pojutelin ja tankin päälle niin kuin märkä rätti. Ja taisi vähän käsikilvetä tangosta, mutta kelekka kävi varmaan koko tunneli tuolla Veenalla, mutta sieltä se lähti kiikkumaan vielä ja sain kerättyä itteni vielä kassaan. Mutta kilpakumppania jo sitten rataa rikoon pojun päältä, niin se koitui mulle eduksi ja sieltä tuli se Mipron ykköspysty. No niin, finaalit ajettu ja 3. paikka tuli ja lähtö epäonnistui kyllä ihan totaalisesti tuohon A-finaaliin, että jäin viimeiseksi siitä. Ja yritin sieltä ajamalla tulla, mutta kyllä aallokko oli niin raju, että ei pystynyt, että kuski loppui ennen kuin kelekka. Että vähän harmittaa, mutta tästä jatketaan eteenpäin. Eiköhän me sitten seuraavaksi lähdetään Norjaan EM-kisoihin, että todennäköisesti Ivalo jää välistä. EM:iin seuraavaksi panostetaan sinne ja katsotaan miten käy. Että toivottavasti jos siellä päässään A-finaaliin, niin on kova sana. Ja kiitos, että katsoit videon ja ota kanava seurantaa, että näette jatkossakin näitä meidän touhuja. Niin kiitän.